Morjens, morjens vaan! Tervetuloa unboxaamaan! Kiitoksia, kiitoksia taas kaikille katsojille, että olette saapuneet katsomaan tätä unboxausorgiaa. Kyllä. Eli nythän on kyseessä video unboxeri season 3 ja jakso 45. Heitetään jotain semmoista. Mä veikkaan aina päin vittu. No, mutta joo, viime viikko meni vähän tuossa kiireissä. Mä olin tuolla, olin vähän reissussa työhommissa ja tota noin niin. Oli, sitten vähän kibeenäkin olin siinä, että perkele, oli kyllä perseestä revitty viikko kyllä, mutta ei se mitään, tota, tässä on kulunut nyt aika pitkä aika sitten, että mä en ole päässyt vähän hipelöimään kunnolla kasetteja, jotta aletaan hipelöimään, ui, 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 ui. Tässä oli heti mail calliakin, joo, aloitetaan siitä, tuossa on laatikko, mutta ensin mä on tullut postissa, ei vaikka ei tää tullut postissa, mä sain mun kaverilta Andresilta sain tää, se oli jostain kirppiksestä löytänyt, mutta niinku Shane, terästäkin kovempi, eli tämmönen postmoderni blaxploitaatio elokuva 94 vuodelta, eli vähän niinku Shaft, paitsi että tää on Shane, ja tää on kans joku ihme yksityisetsivä ilmeisesti, ja Damon Wayans näyttelee Shaneä. Muistaakseni ihan hyvä toimintakomedia, ehkä vähän liiankin komedia, mutta niinku paljon hidastettua John Woo-tyylissä ammuskelua tässä oli ja urpoo huumoria, mutta niinku muistaakseni ihan hyvä, tarvitsi varmaan katsoa uudestaan ja Fix Galleriakaan ei tuntenut tätä kasettia, joten siinä mielessä Andresilta ihan hyvä löytö, kiitos Andres, yes, yes, yes. Ja sitten meillä on Arnold Schwarzenegger, hänen ehkä kenties tunnetuimmassaan elokuvassa, Jane Mansfield Story. Joo, kyllä, Arnoldi oli ennen, tota, ennen kuin se oli Conan Barbaari, niin se teki tämmöisiä pieniä rooleja. Ja tämä mukaan lukien, tämä elokuva on yksi niistä, The Jane Mansfield Story, mä en oikein tiedä sen enempää, mistä tässä filmissä on kyse, mutta ymmärtääkseni se on komedia-elokuva. Ja siinä näyttelee tosiaan Arnold Schwarzenegger, näyttelee siinä niin kuin isoakin roolia, mutta niin kuin, joo, en ole nähnyt elokuvaa, enkä osaa sanoa siitä sen enempää, mutta niin kuin, sen mä tiedän, että tämä Video International R-video julkaisu niin ei ole mikään kauhean yleinen kyllä, että niin kuin siinä mielessä hyvä löytö, vaikka. Ja tietysti no Arnold Schwarzenegger nyt aina niin kuin nostaa kyllä niin kuin kasettien osakkeet pilviin, mutta niin kuin tää on hieno löytö. Ei siis niin kuin, ei varmasti siis niin kuin, en tiedä kenties sanoisinko, että Schwarzeneggerin ehkä harvinaisin suomi kasetti mitä on. Kyllä, siitä voisi niin kuin sanoa, että niin kuin esimerkiksi joku, no okei. Kyllä joku Commandon vuokrokasetti, niin on se harvinaisempi, mutta niin kuin, ja Conan Barbaari, mutta kyllä Conan Barbaariakin liikkuu usein myynnissä niin kuin paljon useammin kuin tätä, joten niin kuin, top notch löytä kyllä. Täytyy kyllä katsoa tuo leffa, toi oikeasti kiinnostaa. Ja sitten lapsuuden klassikko, perkele viekö, meinaisin pistää oikein supersäkkiin tämän, mutta mä ajattelin, että ei saakelisi ihan niin paljon jo kamaa. Joten tässä se on, oi, liekehtivä torni, oi, perkele, tää on niin. Niin nostalginen leffa meikäläiselle. Mä en muista, missä me käytiin kylässä. Ja siellä oli jostain syystä oli nauhoitettuna tää leffa, ja niin se pistettiin aina pyöriin sitten niin kuin lapsille. Lapset sai katsoa tämmöistä hienoa lasten elokuvaa. Mutta siis onhan tää nyt aika lastenfilmi. Siis niin kuin hyvikset jää nalkkiin tänne niin kuin palavaan pilvenpiirtäjä, ja hyvikset ja palomiehe sitten koittaa pelastaa niitä, ja Paul Newman näyttelee arkkitehtiä, ja tota noin niin. Steve McQueen, palomiestä. Erinomainen filmi, ja katselin sen tota, niin kuin ihan muutama päivä sitten, just tätä varten, että mä voin kertoa vaihteeksi teille jotain. Mulla on nimittäin Blu-ray tässä, ja mulla on tää suomalainen versio tästä, missä lukee siis Liekehtivä torni. Tästähän on kaksi erilaista Blu-rayta. Molemmat löytyy Video Spaceista. Nää kansi, mä oikein skannasin nää kannet ja siirsin sen. Siis Video Spaceen kokonaisuudessaan nämä tota, suomikannet, koska niin kun, mä en löytänyt mistään netistä
sitä, siis tätä kantta, että mä olisin voinut pistää sen sinne, mutta mä skannasin, niin sieltä se nyt ainakin löytyy. Joo, mutta hieno elokuva, ei erittäin, erittäin tota noin, niin upea castingi, tässähän on kaikki 70-luvun kuumimmat tähdet, ja tota no, niin hienosti tehty ohjaus on John Guillermin, mutta oikeestihan tää on tää Irvin Allen, tää tuottaja, joka tässä on takana häärinyt, mikä on tehnyt muun muassa Poseidon Adventure, niin sehän teki tämmösiä katastrofifilmejä, niin se on ollut ehkä niin kuin, sehän oli Second Unitingin ohjaus tässä, eli se on ohjannut varmaan niin kuin suurimman osan, tai no sanotaan, että kuuleman mukaan 40% tästä leffasta, kaikki nämä toimintakohta. Joo, siis niin kuin Warner Bros. Ja 20th Century Fox, jotka tämän leffan on yhteistyössä tuottanut, niin ne ei antanut Irvin Allenin ohjata näin kallista elokuvaa. Tarvisi jonkun tyypin, jolla oli oikeasti kokemusta ohjaamisesta, niin John Guillermin sitten tarttui ruoriin ja tuota noin, niin Irvin Allen ohjasi Second Unitia. Ja hienosti tehtyjä Second Unit-kohtauksia, siinä on paljon niin kuin siis tulta ja vettä ja kaiken näköisiä stuntteja, hyppyjä korkealta ja tällä. Ja kaikki on tehty niin kuin oikeasti tietenkin tota 70-luvulla. No mitä siinä nyt on muutama bluescreeni, mutta siis kuitenkin sekin on vaan se, että se on heijastettu sinne taustalle. Että siis kaikki ne, mitä siellä tapahtuu, niin on tehty oikeasti joko pienoismallilla vai sitten niin kuin ihan livenä. Ja se muuten, tietysti mikä vielä vituttaa saatana, aina kun näissä, kun katselen näitä dokumentteja, noissa on niin kuin, että joo, way back then we didn't have any CGI. No fucking shit. Että teillä ei ollut CGI-tehosteita. Niin se pitää, joka vitun dokumentissa pitää aina muistuttaa, että niin kuin silloin ei ollut CGI-tä. Niin kuin, no hyvä juttu, että ei ollut, niin kuin vitu hieno asia, että ei ollut vitu CGI:tä, koska niin kuin, tämä näyttää tosi hyvältä. Siis kaikki, mitä tuossa tapahtuu, noi tulijutut ja vesijutut, näyttää tosi hyvältä. Jos niin olisi ollut CGI:tä, niin, voisin kuvitella, että 70-luvun CGI, niin vittu se olisi näyttänyt kyllä paskalle. Ja niin olisi näyttänyt, se näyttää vittu, kun sitä ei kuvata oikeasti, niin siitä puuttuu jotain. Vaikka se olisi kuinka vitu hienosti joku vitu Atari vääntänyt tietokoneella, niin sitä puuttuu jotain. Se ei tunnu aidolta. Ei tunnu. Vaikka se olisi kuinka hyvin green screen lavastettu ja näyttelijä kuinka hyvin näyttelisi niin kuin tyhjää vasten. Mutta niin kuin, kun siinä oikea tuli elementti, niin siinä vaan on enemmän sitä fysiikkaa ja tota, no niin, uskottavuutta. That's it. Okei. Mutta joo, jos te ette ole nähnyt. Ai niin, tästä vielä piti mainita, että joo, mä kaappasin, tai jo, mutta ja vittu, arvakkaa mitä. Arvakkaa vittu mitä. No niin, siinähän on taas Made in Germany ja vitun Agfan paskahousu. SHGX-laatua. Ja siis niinku eka 1,5 tuntia toimi tosi hyvin. Ja sitten alkoi paskailu. Se alkoi niinku suttaa justiin parin minuutin välein kuvapäitä. Ja lopulta mä luovutin, että ei vittu, tää on just näitä vitun Agfan kusipäisiä paskahousukasetteja. Niin. No mä ostin tää huutonetistä ja maksoin 29 €. Että mielestäni ei mikään kauhean halpaa ostos. Ja ostaja sanoi, että se oli kattonut sen. Ja no mä sitten sanoin siitä. Oli sitten, ostaja sanoi, että kyllä mä sen katsoin, ja tota niin, mutta niin kuin, kyllä se uskoi mua, ja niin kuin siinä mielessä oli reilu tyyppi, että antoi rahat takaisin sitten, että eikä niin kuin pyytänyt edes lähettää kasettia takaisin, mutta niin, kuin niin näistä käy näissä vitu Germanyn akvapaskoissa voi käydä. No niin, mennään nyt eteenpäin, jätetään se liekehtivä torni. Mäpä kyllä kirjoitan tähän videon otsikkoon kyllä, että niin kuin liekehtivä torni spesiaali. Nyt tuossa tuli niin pitkä pätkä puhua. No niin, laatikko alkaa sitten. Murhaaja yössä, jaha, Skandvideo, Boras Ruotsi. Mikäs tää tämmönen pökäle on, en tiedä. John Lulin Moksi, mitenköhän toi lausutaan, toi Lulin. Michael Hugo, Robert Colbert, toistoaika 74 minuuttia. Tämä on siis niinku, ihan varmasti 70-luvun TV-elokuva tai joku paskahousu TV-sarjan pilotti. Mutta Gerritin julkaisema ja nämä ei nyt ei kauhean yleisiä ole, mutta niinku, en mä tiedä, ei niitä kyllä kukaan halua sen puoleen. Että se on ihan saletti. Sitten joku VTC-julkaisema Vauhtihuijarit. Historia ei unohtanut heitä. Heidät jätettiin tahallaan pois historian kirjoista. Kunnon velmoilua lännessä. Lee Marvin, Oliver Reed, Robert Culp, Elizabeth Ashley ja sitten vielä Strohtre Martin ja Sylvia Miles. Aikamoinen näyttelijäkaarti kyllä tässä. Ja tän on ohjannut joku Don Taylor, se ei sano mulle yhtään mitään. Ja ikärajana Jenkeissä on parental guidance ja
Tietysti Suomessa VTC-videolle on lätkäisty sitten elokuvatarkastamon toimesta K16 lätkäsiin. Joo, en tiedä mitään, mutta niin kuin Oliver Reed ja Lee Marvin samassa elokuvassa, niin kyllä kuulostaa melko vauhdikkaalta. Toskin tämä kyllä näyttää, että tämä on ihan niin kuin joku tämmöinen komediafilmi. Länkkäri. No miten, jos tämä on länkkäri, niin miksi niillä on auto? En tiedä. Sitten, ui, survival game, Mike Norris. Mike Norrishan mä esittelin just edellisessä jaksossa toi jäätävä polte elokuvassa. Katsokaa edellinen jakso, jos ette vielä nähnyt sitä, niin siinä mä kerron enemmänkin Rennin ohjaamasta jäätävästä poltteesta. Mutta tästä survival gameista mä en tiedä. Ja tässä on taas tää CM, you like em. Niin mä ennen aina luin, KM, you like em. Niin kuin, mitä toi tarkoittaa? CM. No, mutta niin kuin sitten joku sanoi, että niin se on CM. Niin, okei, okay, I realize that now. Mutta niin kuin ensin olin se, mutta mitä vittua tässä oikein haetaan? Mike Norris tuli tunnetuksi Born American pääosastaan. Hän on ollut mukana myös monissa toiminta-elokuvassa isänsä Chuck Norriksen kanssa. Nonni, 60-luvulla, hippien ja rockin huumeiden kulta-aikalla. Amerikkalainen yliopiston professori David Forrest kehitti itsensä ja ystäväpiirinsä huvitukseen Forrestin tulen, huumeen, jota hän välitti lahjoittaessaan tuhannelle ihmiselle hyvästä sydämestään. Tuumittujen tekosiaan osavaltion vankilassa 17 vuotta hänet vapautetaan ja hän saa heti seurakseen joukon, joka on valmis tekemään mitä tahansa saadakseen tietää, missä huumemiljoonat ovat olleet kaikki nämä vuodet. Vai onko todella niin, ettei rahoja olekaan? Niin. Se kato antoi vaan ilmatteeksi vähän LSD:tä. Joo, mutta siis joku toimintaelokuva. Tätäkään en ole nähnyt, mutta tosi päheä kansi tässä täytyy sanoa. Sitten joku tämmönen Foreign Body, suusta suuhun, Orient Pictures Release, ohjaus, Ronald Naemi, Foreign Body, kategoria komedia, ja sitten tässä on varmastikin tämmöstä jotain alasta muutta 80-luvun tyyliin kyllä. Kaukainen sukulainen, IQ Patel, Warren Mitchell, työskentelee yleisessä käymälässä, mutta lupaa nuorelle Ramille kaiken apunsa, eipä aikaa kun tulokas on jo rahastaja. Aha. Mutta Ram Dassilla on kunnianhimo ja harvinainen lahja, valokuvauksellinen muisti. Kuvaan astuu liuta herkullisia typyköitä ja joidenkin rasistisia isäpappoja. Aha. Tapahtumat kehittävät arvaamatonta vauhtia. Ennen pitkään Ram avaa jo lääkäri vastaanottaa. Toimilupaa ei tosin ole, mutta sitä vartenhan kopiokoneet ovat olemassa. Okei. Okay. Kuulosti tosi erikoiselta, kyllä. En osaa sanoa, mutta siis Rami on ilmeisesti joku intialainen tyyppi. Eikä suola miksi mulla nyt tänään ei ole oikein hyvä puhepäivä. Mutta siis Rami on intialainen tyyppi, eikä suinkaan suomalainen Rami. Murhanhimo. Tää mulla on jo. En ole välttämättä käsitellyt näissä videoissa, mutta hauska elokuva, niin kuin siis todella typerä slasher kyllä. Niin kuin nolla budjetilla tehty paska slasher. Ja niin kuin siis, nämä on just tätä sarjaa, vähän niin kuin psykoripper, että niin kuin saa niin kuin oikein ihmettelee, että ei vittu, miten ne on tehnyt. Että siis suosittelen kyllä. Ja tuplakappale tässä, jos jotakuta kiinnostaa, pitääpä pistää noita myyntiin. Sitten Slam Dance, Tom Hulse, Harry Dean Stanton, elokuvassa, jossa murha ei ole naurun asia. Mikä se semmoinen elokuva, jossa murha on naurun asia? Tai siis yleensäkin, onko murha yleensäkin naurun asia? No riippuu, kenet murhataan. Esimerkiksi jos se on vaikka joku istuva pääministeri tai joku semmoinen tyyppi. Se olisi kyllä hauska. Slam Dance, Kalman tanssi. Pilapiirtäjä Charles Drood, Tom Hulse elokuvasta Amadeus joutuu keskelle rikosvyyhtiä, kun salaperäinen Yolanda Virginia Madsen, jota hän on tapailut, tapetaan. Okei, eli siis tämä on jännityselokuva. Ja julkaisijana on Virgin Video. Tämäkin on aika mystinen julka, tai siis niin kuin, ei mystinen, mutta niin kuin, näähän julkaisi paljon kyllä leffoja. Suurin osa ei ole mitään kauhean erikoisen hyviä, mutta niin kuin, nämäkin jotenkin hävisi vaan niin kuin, yhtäkkiä Virgin Video. Okei, no markkinointi Suomessa Oy Europa Vision AB, eli tarkoittaa varmaan sitä, että Europa Vision on niin kuin,
oikein. Se on niinku Euroopan Vision on vaan käyttänyt tätä Virkin Video brändiä varmaan sitten tai jotain ja niiden katalogia. Ehkä. Mä pystyn vaan veikkailemaan tätä asiaa. Kahle Karhuri. California Video. Tää on joku niinku tosi erikoinen julkaisija. California Video. Mulla on täysin tuntematon. Ja mitä mä Fix-galleriasta katoin tän niinku. Siis siitä on ainoastaan toinen julkaisu. Että tää California Video ilmeisesti tavoitteli sitten jotain Suomen videoherruutta, mutta kyllä niitten tie kyllä jäi tosi lyhyeksi. Ja eikä se nyt ole ihmekään, koska ei tää nyt niin kauhean houkuttelevalta leffalta näytä tää kahlekarkuri. Shriek. Stuntmies. Järeintä kaliberia. Mikään temppu ei ole mahdoton. Mikään ei ole esteenä hänelle. Kunnes. Joo, kiinnostaa niin perkeleesti. Modern Day Houdini. Escapist. Joo. Ja copyright on 84 vuodelta, mutta niinku kyllä mä veikkaan. On tää uudempi. Tässä lukee Espoo Kirjalito. Mitä tässä lukee? 88 vai? 86. Eli 86 vuodelta on tää. Voi ajatella, että sekin, se on ollut kyllä niinku 86 vuodesta asti niinku. En yhtään ihmettelisi, vaikka se olisi jossain ollut koko ton ajan tuolla laatikossa, koska tää ei kyllä semmoseen niinku houkuttele kyllä kauheasti niinku tarttumaan tuohon kasettiin. Sitten Florida Straits. Viidakon kätkö. Siinä on Fred Ward ja Raul Julia näyttelee tässä elokuvassa. No niin, siinähän on hyvät näyttelijät. Mike Hodges, jotenkin tuttu nimi toi Mike Hodges, mutta mä en nyt just muista, mitä se on tehnyt. Kertokaas mulle kommenteissa, mikä Mike Hodges on tehnyt. Mä en kuitenkaan muista tämän jälkeen mitään googlata. 3 miestä ja $2 miljoonaa saatanallisessa viidokossa, mutta rahalla on muitakin ottajia. Nonni. Kuuban armeija ajaa takaan Carlosia poliittista rikoksista. Muutamana tuntina ennen kiinni jäämistään hän onnistuu kuitenkin kätkeä omaisuutensa höyryävään aarniometsään. Vihreässä pimeydessä on $2 miljoonan edestä kultaa. No niin, siinähän sitten varmaan on setup jännittävälle thrillerille sitten, joo. Mutta mä oon aina tykännyt Fred Wardista, se on hyvä jätkä. Aina kun mä näin ton Tremors-elokuvan, niin sit mä tykkäsin Fred Wardista. Oi. The Glass Jungle, vittu, kun on homon näköinen äijä tossa niinku ison Magnum pyssyn kanssa tossa kannessa. Oi saatana. Leekana Liitto, Diana Frank, Frank Scala, Mark High. Ui, ja ohjaus totta kai, Josep Merhi. Jos ette tiedä, kuka on Josep Merhi, niin se on tämmönen tyyppi, joka on tehnyt kymmeniä tämmösiä suoraan videolle halpis actionia. Monet niistä on kuvattukin jo videolla. Käykää tsekkaan Videospace, että etsikää sieltä Josep Merhi, niin näette sieltä paljon hyviä niin kuin Josep Merhin ohjaamia leffoja. Ikävästi nämä yleensä, nämähän Josep Merhin filmit, tai siis se ei ole ikävää, että ne on kovin väkivaltaisia, mutta monet näistä on ikävästi Suomessa leikattu videolla. Ja mulla nyt ei ole just tähän hätään tietoa tästä Glass Junglesta, että onko tämä kärsinyt Suomessa videolla sensuurin saksista. Mutta ainakin elokuvatarkastamon painetut tarrat siinä on, että se on videolain jälkeen julkaistu. Mutta ei se vielä sitä tarkoita, että olisiko se leikattu vai leikkaamaton. Sitten halpiksella jatketaan saatana taas. Joo, jepari kintereillä. Kiinnittäkää istuinvyönne. Punainen pommi on saapunut. Eli Stingray-elokuva. Mullahan on tässä toi Euroopan Vision huomattavasti hienompi kasetti, toi vihreäkantinen Stingray-kasetti, mutta siis sama leffahan on kyseessä. Mä en tiedä, onko näillä nyt mitenkään pituudessa eroa näillä kahdella kasetilla, mutta niinku sen mä tiedän, että kyllä se on paljon hienompi niinku näin niinku päällisin puolin se Euroopan Vision kasetti. Harmi, mulla ei sitä nyt tässä hollilla, mä voisin näyttää sitäkin. Mutta joo, Big Partner on aina tosi paska julkaisija ja näiden kannet on kyllä erittäin mielikuvituksettomia ja erittäin yleisiä, että niin kuin, näitä varmaan myytiin tosi paljon aikanaan niin kuin jossain City Marketissa tai Anttilassa, niin kuin, ihan niin kuin tosiaan jostain alelaarikamaa, tiedätkö, niin kuin, ne on painannut niitä tuhansia ja sitten pistänyt niitä, dumpannut suoraan Stockmannille ja City Markettiin ja Anttila, että ostakaa vittu 30 markkaa ja kyllähän ihmiset on ostanut.
Mutta nyt vähän parempaa ja harvinaisempaa kamaa. Perkele mieköön, melkein supersäkki kamaa, mutta koska mä oon käynyt tän läpi edellisessä aikaisemmassa jossain videossa, niin katsotaan tästä pikauusita. Ui, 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 makabre kauhunyö. Oi saatana, nyt on harvinaista herkko. Nyt on piru harvinaista kamaa kyllä. Ui, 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 ui. Elikkä Filmeksi julkaisen makabresta, mutta valitettavasti täällä on videotiming kasetti sisällä. Ja se mulla on tossa on suoraan edessä on kans toinen makabre ja siinä on sama kohtalo. Siinäkin on videotiming kasetti sisässä. No mikä siinä sitten on ero? Mikä siinä on vikana, että on videotiming kasetti sisässä? No siitä on pikkusen leikattu tästä videotiming kasetista siitä, kun äijän pää murskautuu autokolarissa. Mutta se ei nyt ei toisaalta niin kuin periaatteessa tässä filmissä haittaa mitään, koska niin kuin tämän elokuvan tosiaan niin kuin se pääjuttu ei todellakaan verinen autokolari. Siis se on ihan joku muutama sekunnin pätkä, mitä on sitä leikattu. Vaan sitten tää on todella häiriintynyt leffa, että sehän säilyttää jotain, sitä, säilyttääkö se äijä irtopäätä, mikä lähtee onnettomuudessa irti jääkaapissa. Sitten kaikkea kinkkiä tapahtuu siellä talossa. Oikein hyvä leffa, jos ette ole nähneet, niin kuin suosittelen lämpimästi Magabre. Ja siinähän tässä nyt on, niin kuin sitten on toinen kappale, sitä mä pistän sen kyllä myyntiin. Ui, ui, saan ainakin 100 miljoonaa, saan ainakin rahaa sitä, saatana. Pistän harvinaisten VHS Beta Laserdisc myyntipalstalle tonne Facebookiin, kyllä. Jos ette ole sillä käynyt, menkääpä käymään. Ja sit taas lisää tylsää paskaa, tuplapaskaa, viimeinen palkkasoturi. Tää on kyllä vitun siisti kansi, ei siinä mitään. Mutta harmi kyllä, että tää leffa on kyllä aivan täyttä paskaa. Siis tää on joku 60-luvun joku niin kuin tosi kämänen toiminta. Eli kun mun mielestä mulla on kuva, että mä joskus katoin tai mä oon sitä, oh shit, tää on tylsä. Mutta kansi on kyllä niin kuin selvästi, se ei ole niin kuin, se on joko jälkeenpäin tehty siihen filmiin, tai sitten suomalainen julkaisija, Castle Video, on sen vetässyt jostain ihan muusta lähteestä. Tämä on tosi siisti. Harmi vaan, että elokuva ei kyllä niin kuin, elokuva ei millään kyllä niin kuin vastaa kyllä tämän kannen luomia suuria odotuksia. Ei ja tosiaan tuplakappale menee myyntiin. Katsotaan sitten, mikä sitten on Video Express, kyllä, harmaakantinen Video Express, Murder by Natural Causes, eli murha luonnollisista syistä, ja pääosissa Hal Holbrook, sehän on hauska näyttää, se on paljon ollut leffoissa, mukaan lukien George A. Romeron tuossa Creepshowssa, ja sitten tuossa hyvässä kauhujännerin rituaalissa, missä nämä äijät menee mettään. Vähän niin kuin yliluonnollinen versio tuosta niin kuin syvästä joesta. Mutta anyway tästä, niin tämä on varmaan joku vähän tylsempi leffa kuin nämä, mistä mä äsken puhuin. Ja tämä saattaa ehkä jopa olla joku TV-elokuva. En tiedä siitäkään kyllä sen enempää, mutta niin kuin hienoja nämä. Mä tykkään näistä Video Expressin harmaa kantista. Näissä on tämmöinen tietty sama yhtenäinen tyyli. Joo, mutta se on siinä. Siinä sitten semmoinen. Sitten murhalain nimessä. Joku, mä skannasin tän ja laitoin kannen tonne Facebookiin, tonne VHS Finlandiin, niin joku kerkesi jo kehuunkin tätä, että on erittäin hauska roskaleffa. Voi hyvin ollakin, mutta siis mä en oo tätä nähnyt, enkä tiedä sitä mitään, mutta kun mä kaappasin ja silmäilin sitä, se näytti kyllä melko heikolta kyllä, että niin kuin tää ehdottomasti menee kyllä meikäläisen katsomislistalle. Ja kyseessähän on taas tämmönen, mikä Alfa Panorama, tosi halpa julkaisu. Ei nää kannet, ei ole kyllä mitään kotiokirjoitettavaa, mutta kuiteskin niin kuin varmasti hieno elokuva. Hieno elokuva, pitää kyllä katsoa, ja pituus oli tosi lyhyt, 72 minuuttia, ja takakansikin sanoo sen jo, eikä se edes mun mielestä kauheasti valehdellut. Että kyllähän sen pituisen leffan jaksaa katsoa vaikka päällään seisoen, vai mitä katsojat. Mikä teidän mielestä on katsojat, niin kommentoikaa mulle, että mikä teidän mielestä on ideaalinen leffan pituus. Sitten jotain ihme, The Yiddish Connection, ja Jumala loi rahat. Tää on jotain ihme, jotain juutalaista rikoskomediaa, mä en kyllä tajua tästä yhtään mitä. Juutalaiselle antiikkikauppiaalle on varastaminen kuoleman synti, mutta jättäkää kassakaappi, joka on täynnä seteleitä, on vieläkin paha.
Mutta jättäkää kassakaappi, joka on täynnä seteleitä, on vieläkin pahempaa. Niin kuin... ne ei vittinyt edes lukea tätä niin kuin kantta läpi. Tää ei ole suomen kieltä, tää on väärinkirjoitettu. Mutta jättäkää kassakaappi, joka on täynnä seteleitä, on vieläkin pahempaa. No. Okei, no niin. Mutta joo, Alfa Panorama, Big Partner oli taas asialla kyllä, voi Big Partner ne äijät. Ne ei jaksa katsoa kyllä mitään kunnolla, mutta niin kuin siis joo, hyvin erikoinen. En tiedä kyllä, tämä on varmaan just semmoinen leffa, mitä ei ole niin kuin kukaan kaivannut edes DVD:lle kyllä. Niin kuin, mä pahoin pelkään kyllä joo, mutta siinä se on kyllä niin kuin meikäläisen kokoelmissa. Gladiaattori, Abel Ferrara ohjaama taisteluelokuva, jossa pääosissa on Ken Wahl. Nonni, Ken Wahl on muun muassa tuttu Soldier, joo. Tää James Clickenhausin Soldier, on se paljon muissakin kyllä, mutta se tuli ekanaan mieleen. No mutta joo, tää vaikuttaa kovaattaiselta toimintaelokuvalta. Mä ehdottomasti kyllä haluan katsoa tän, mutta ongelma on se, että tätä on vähän joku melkein 2 minuuttia leikattu. Ja, se on kyllä jotenkin mun mielestä, niin kun, se ei ole hyväksyttävää, jos elokuva on kertoistaan katutappeluista, katugladiaattoreista, niin se ei kyllä, en kyllä taputa tälle. Ken Soldier Wahl on nyt asfalttigladiaattori. No miksi ei tämän leffa niin ole mun asfalttigladiaattori? Sehän olisi ollut saatanasti hienompi. Mielipuli murhaaja riehuu öisellä maantiellä vainoten herättäen pelkoja kylmäverisesti suistaen viettomia tieltä. Jonkin on pysäytettävä tämä tunteeton tappokone. Asfalttigladiaattori on tullut ja hän on valmis taistelmaan ja kostamaan. Ai jaa, siis tää ei olekaan katutappelu. Hei hetkinen, mä sekoitan sen siihen toiseen gladiaattorielokuvaan. Joo, mutta niinku, tämähän on joku tämmönen Mad Max-homma. Tai vähän sen tyylien kaahaushomma. No, tämähän vaikuttaa kyllä tosi, tosi mielenkiintoiselle. Kyllä. Joo, kenties tää pitää katsoa. Joo, ai. Sitten joku Agentti Sota. Tässä on Terence Stamp ja Castle-videon tuotantoa kyllä. Levitystuotantoa siis. Näyttää kyllä varsin mitään sanomattomalta, kyllä, valitettavasti. Ja kyseessähän oli brittiläinen TV-elokuva, mitä nopeasti silmäilin tuossa, joten vedetään nyt toi ohi. Sitten mulla on tässä joku ranskalainen elokuva, joka taas julkaisella myös on Castle-video. Tää oli joku ranskalainen rikostoiminta-elokuva, Blue Hell, verinen helvetti. Ned on 30 oleva epäonnen soturi. Hän on varastanut alleen uuden auton, kun päättää sytyttää bensa-aseman tuleen. Liekkeen raivotessa hän ryöstää aseman ja lähtee pakomatkalle. Nedin epäonneksi paikallinen kovanaama kyttä Frank on hänen jäljellään. Tästä eteenpäin Frank ja Ned eivät pääse eroon toisistaan. Alkaa armoton takaaja. He tietävät, etteivät molemmat heistä voi olla hengissä ajojahdin päätetty. Monessa kohan takakannessa lukee, tai etukannessa lukee, alkaa armoton takaajo. Se on niinku aina, alkaa armoton takaajo. Joo. Mutta joo, voi, kenties, voi olla hyväkin. Onkohan joku täällä teistä katsojista nähnyt tommosen? Sitten vielä Tom Sellekki ennen supersäkkiä. Ui, Tom Sellek, murharyhmä Igu. Joo, kyseessä on siis joku pilottijakso jollekin sarjalle, jota mä en tiedä tehtiin sitä ikinä. Valmistui vuosi 76, niin on sellainen jotenkin, että en mä jaksa 70-luvun TV-sarjan pilotteja ja jaksa katsoa niitä, en vitussakaan. Mutta tässä nyt on tämmönen Tom Selleck-tuotanto kyllä. Ja, mutta pituus on sentään niin kuin 78, että tämä ei ole mikään niin teko 2 tuntia. Monesti nämä pilotit on ehkä niin kuin, saattaa olla niin kuin, ihan koko illan elokuvan pituisia, eli 2 tuntia, mutta niin kuin, onneksi tässä kyse ei ole siitä. Tai en, mistä mä en tiedä onneksi. Who knows? Tässä voi olla kyse vaikka kuinka hyvästä leffasta. Joo, kyllä mä tykkään Tom Sellekistä. Mitä te tykkäätte Tom Sellekistä? Mä tykkään, joo. Mutta siinä oli ne. Mennään hei kuule heti sitten supersäkkiin! Ai. Niin. Elikkä joo, Koston jano. Hei, alun perin siis tää tuli samassa paketissa mulle kuin tämä. Jane Mansfield story.
Ja mun piti alun perin featuroida se tossa niinku mail callissa. Mutta mä nyt ajattelin, että siis tästä oli puhettakin tuo harvinaisten VHS-beta ostopalstalla, että niin kuin joku halusi ostaa se, mutta niin kuin siis tää on yllättävän harvinainen, siis mä oon tätä pitkään ettinyt, siis mä oon vuosikaudet ettinyt tätä tota Kirjo H. Santiagon elokuvaa Koston Jano, ja siis tää on kans tää Video International R-video julkaisu, jotka on siis niin kuin tosi tota niin mun mielestä tyylikkäitä julkaisuja, ja siis niin kuin aika harvinaisia julkaisuja kyllä. Ja näitä mun mielestä ei ole kuin 6. Ai niin, oi, niin vittu, joo, niin kuin siis nyt mulla on kaikki tuolla, vittu, mennään oikein kattoon tuota hyllystä. Noin, kaikki saatana muut Video Internationalit, eihän täällä näe tietenkään mitään, täällä on niin perkeleempi. Video International, mihin mä pistin Video Internationit? Voi ei, mä löydän niitä nyt, oi vittu, no, joo. Ette täs näe mitään. Tää oli huono idea. Mutta niinku uskokaa, mulla on noin Video International, nyt kaikki on kyllä hyllyssä. Ja 6 julkaisua tosiaan niistä oli. Ja kaikki on yllättävän harvinaisia, kyllä. Tulee vähän noin Westronit mieleen siis niinku harvinaisuuden puolesta. Ja myös niinku tota niin näitten kasettien kansien leiskan puolesta. Nehän on tämmönen musta leiska kansi. Hieno homma. Mutta tosiaan, niin kun, mun piti ensin tuossa, sitten tuli vaan mieleen, kun mä ajattelin, että mä featuroin sen mail callissa, niin tuli vaan mieleen, että, mutta hei, tää on just sitä shittiä, mitä mä niin kun, etsin niin kun, VHS-kasetteista. Tää on varmasti semmonen leffa, mistä ei välttämättä edes oo DVD-julkaisua, ei kernaasti ei ainakaan Suomessa ole DVD-julkaisua. Ja just semmonen, niin kun, jos tässä on DVD-julkaisu, niin se on todennäköisesti joku Coderedi, tosi marginaalinen julkaisu. Mutta tää on se, mitä minä haen niin kun videokaseteista. Monethan keräilee niin kun just jotain Esselten valkokantisia, ja ne haluaa kaikki nämä Clint Eastwoodin filmit, tai kerää Warner Brosin kasetteja, haluaa kaikki manaajat ja mitä nyt siellä onkaan sitten niin kun supertähtiä, Stallone ja tämmöistä, niin kun haluaa niitä kerätä. Mutta mä nyt ajattelin, siis nämä on näitä, niin kuin, tämä on sitä marginaalista kamaa. Niitä mä haluan kerätä tämän tyylisiä juttuja. Ja just vielä tämä kansiteksti on niin, kuin, niin mahtava, mitä tässä lukee. Niin kuin, piinkova laskelmoiva kostaja, Koston Jano. James Englehart, musta kostaja. Leon Isaac, tunnettu menestyselokuvista Penitentiary ja Body and Soul. On hänen kohteensa. Jane Kennedy, Playboy-malli, on hänen poikansa äiti. Eli siis miehet tekee kaikki työt, mutta Jane Kennedy, se on Playboy-malli ja se on sen pojan äiti. Se on niin kuin ainoa tehtävällä se kantaa tämän superuroksen siementä ja synnyttää vitusta lapsi pihalle. Se on niin kuin sen ainoa tehtävä. Naisten ainoa tehtävä on tässä maailmassa se näiden kansien perustalla. Ja tässä on näköjään oikein tämä Playboy-kansikuvakin on lätkästy tähän tota noin, niin keskelle ruutua sitten, että vähän niin kuin skidejä kusettamaan. Kyllä, siinä varmaan tissejä näkyy, mä oon ihan varma. Mutta hei, tämä on ihan mahtava tämä takakansiteksti, mä haluan lukea sen teille kokonaisuudessaan. Koston Jano, kielletty olla 16-vuotias. Musta kostaja on kylmäverinen laskelmoima surmaaja. 3 armeijan veteraania, Russell ja Maggie, jotka ovat slummien väkivallassa kasvaneita kadun lapsia, sekä Morelli, murhaaja, ovat palaamassa kotiin Vietnamin sodasta mukanaan Saigonin alamaamista rikoksella hankittu omaisuus. Morelli ja Maggie surmaavat Russellin ja heittävät hänen mereen. Russell ei kuitenkaan kuole, vaan hänet pelastaa 2 japanilaista sotilasta, jotka elävät yhä toista maailmansotaa. Miehet ystävystävät, ja Russell oppii samuraimiekan käytön. Oh shit. Palatessaan monta vuotta myöhemmin, tässä lukee vielä myöhemmin. Oikein tosta niinku, myöhemmin Los Angelesiin huomaa Russell, että Morelli ja Maggie terrorisoivat koko kaupunkia. Gangsterimenetelminä, joiden kohteeksi ovat joutuneet myös hänen vaimonsa Jane Kennedy ja poikansa. Russellin kosta samuraimiekalla on säälimätön ja julma. Ja siis tosiaan, Russellin kosta samuraimiekalla on säälimätön ja julma. Loppuhuipentuma on kuin piste iin päälle tässä mielenkiintoisessa elokuvassa. Oh, wow, mun täytyy kyllä antaa respekti. Tässä on niinku
aivan mahtava takakansi kyllä. Hieno kasetti, mahtava löytö. Ja onneksi nyt viimeinkin tämä. Tämä oli viimeinenkin sitten Video Internationalin julkaisu, mitä tänne hyllyyn päästiin. Ui. Yes. Oi. No niin, hei. Kiitoksia katsojille, jaksoitte katsoa tämän potin läpi. Seuraavassa jaksossa meillä on toi tommonen K3553 laatikko. Ja sehän on sen jälkeen meillä on 16 jaksoa jäljellä. Tai 16 jaksoa on vielä jäljellä. Joo. Mutta hei, tervetuloa seuraavalla viikolla katsomaan uusia ihmeellisiä kujeita. Tässä oli mun mielestä ihan hyvä laatikko, vai mitä te olette mieltä? Ja kyllä ne vähän paranee. Tuossa oli vaan ärsyttävä pätkä, missä oli tuommoista paskahousu showtimea ja kaikkea tuommoista Esseltä sekundakasettia. Mutta kyllä ne vähän paranee tuossa. Hei, yes, painakkaa, kuulkaa, tykkää tosta ja seurakkaa ja semmoista. Yes, nyt tarvii mennä syömään, tuossa vähän nälkä iskee sillä. Mutta hei, see you!